7 päivän ilmainen kokeilu Surfshark VPN:llä. Ei ennakkomaksua vaadita. Klikkaa eksklusiivista kokeilulinkkiä. Voit siirtyä suoraan videon kuvauksessa olevan linkin kautta. Aloita ilmainen kokeilu heti. Valitse tilaus. Sekä 1 vuoden että 2 vuoden tilaukset käyvät. Saat käyttää palvelua ilmaiseksi 7 päivän ajan. Maksua veloitetaan vasta kokeilujakson päätyttyä. Aloita syöttämällä sähköpostiosoitteesi ja maksutietosi. Sivun alareunassa näytetään, kuinka paljon sinulta veloitetaan kokeilun jälkeen. Lue huolellisesti ennen jatkamista. Kun tiedot on syötetty, ilmainen kokeilujakso käynnistyy automaattisesti. Voit kirjautua Surfsharkin viralliselle verkkosivulle, selainversio, kirjautua tilillesi ja tarkistaa, montako kokeilupäivää on jäljellä. Jos et halua jatkaa käyttöä, muista peruuttaa kokeilu 7 päivän sisällä. Oma tili. Tilaus. Maksut. Peruuta ilmainen kokeilu ajoissa, ettei sinulta veloiteta vahingossa. Lisää Surfshark VPN alennuskoodeja. Löydät verkkosivultamme. Käy nappaamassa omasi heti.